Tervetuloa Maltalle. Saavuin tänne Maltalle juuri tuossa 3 aikaan tänään ja täällä onkin tarkoitus aloittaa duunit tuossa sitten maanantaina ja live ruletti ja lähden pyöräyttelemään siis kasinoille, että jos jotakin kiinnostaa tulla pelaamaan, niin tulkaa ihmeessä. Esimerkiksi NordicBetillä löytyy tuota Suomi ruletti joka päivä, että siellä on tulee jatkossa työskentelemään. Malta on ollut kyllä aika kiva tuon pikku Suomi-jakson jälkeen ja kyllähän tää on tämmönen aika kiva. Täällä on semmoinen hyvä mafialimpa päällä ja talot on kauniita ja tämä tässä onkin minun oma asuntoni. Työnantaja tämän kuukauden loppuun minulle tarjoaa. Täällä on kyllä 2 muutakin huonetta. Mutta niissä ei ole ketään tällä hetkellä. Mä toivoisin, että tänne tulisi jotakin toiseenkin tyyppiä, koska tässä tää on liian iso talo mulle. Liian iso talo. Mä en tykkää olla näin isossa talossa yksin. Kanan nudelipastaa ja sangriaa. Niin juuri niin kuin Maltalla on tapana. Oi. Kyllä kelpaa. No täällä näytin keittiö. Siellä on ruokaa. Joo. Tällä tehdään, hä? Pitääkö täällä avata tää jotenkin? Ei vittu. Buongiorno! Ensimmäinen aamu. Aikea aamu Malta. Tänään päällä. Tänään paistaa aurinko. Aivan ihana, katsokaa. Tänään mun pitää käydä tuolla kaupungilla ostaa semmoista mustat tyylikkäät nahkakengät. Se on sitä työtä varten. Antaa kyllä uniformu, mutta pitää olla kengät omasta takana.